Kerron sulle nyt parissa minuutissa, miksi joustolla on niin suuri rooli tulevaisuudessa ja ketä tähän joustoon voi osallistua. Mun nimi on Kristina Siilin ja mä vedän täällä Helenillä Optimoinnin kehitystiimiä. Me ollaan aina tarvittu joustoa. Fossiilinen jousto oli helppoa, koska me pystyttiin hankkimaan polttoaineet etukäteen, varastoimaan niitä ja sitä kautta varautumaan yllättäviinkin tilanteisiin. Tällöin kulutuspuoli oli oikeastaan se, joka horjutti tätä tasapainoa, ja tuotannon puolella me pystyttiin hoitamaan tämä tasapainon ylläpito helposti. Jatkossa taas tässä vihreässä siirtymässä meillä tulee paljon epävarmuuksia sekä sinne tuotantopuolelle että kysynnän puolelle, jolloin tämän tasapainon ylläpitäminen on entistä tärkeämpää, mutta muuttuu myös haastavammaksi. Joustolla on entistä keskeisempi rooli tulevaisuudessa, koska meidän yhteiskunta muuttuu entistä enemmän riippuvaisemmaksi sähköstä. Sähköisen liikkumisen, sähköisen lämmöntuotannon sekä muuttuvan teollisuuden kautta, kuten esimerkiksi vedyn tuotannon kautta. Samalla me nojataan tosi vahvasti sähkön tuotannon osalta uusiutuviin energialähteisiin, jotka on sääriippuvaisia. Eli käytännössä jousto on ikään kuin tällainen yhdessä pitävä liima, joka yhdistää eri toimialat, jotka kuluttaa ja tuottaa sähköä. Tulevaisuudessa tämän energiajärjestelmän saumaton yhteispeli on entistä tärkeämpää ja joustoa ei oikeastaan löydy vain muutamasta yksittäisestä paikasta, vaan se hajautuu osaksi tätä koko energiajärjestelmää. Jokaisen rooli tulee korostua tässä jouston lisäämisessä, koska myös kulutuksen joustolla voidaan ylläpitää tasapainoa. Jos asuit esimerkiksi sähkölämmitteisessä omakotitalossa tai pyörität sellaista yritystä, mikä kuluttaa paljon sähköä, niin sen sähkön kulutuksen ajoittamisella on iso merkitys tulevaisuudessa. Lisäksi me tullaan tarvitsemaan myös paljon uutta teknologiakehitystä, jotta me opitaan varastoimaan energiaa myös uusilla tavoilla sähkön tuotannon jälkeen. Jos sunkin mielestä jousto on ihan superkiinnostava asia, niin käy lukea lisää meidän nettisivuilta.